Okei, eli ennen kuin tämä video alkaa, niin tää on aika lyhyt video niin kuin näette, mutta tästä on tulossa lisää osia varmasti. Joten tilaa kanavaa ja tykkää tästä videosta, jos tykkäsit, ja kerro mikä oli kaikista hauskoin klippi. Ja ennen kuin tämä video alkaa, niin kaikki näähän ei ole hauskoja, vaan nää on outoja klippejä. Mummo, mä kohtaan sun perseeseen runnon. Ei! Ei teis mitään noloa. Ei. Chatti. Mummo tietää Jarpi joulusaunasta jo vai? Mummo tietää Jarpi joulusaunan. Miten mä tapan ton äijää? Se tietää Jarpi joulusaunasta vai? Miten toi ties Jarpi joulusaunasta? Toi on niin viisas toi mummo. Moi mummolle. Tän kynnet on kyllä niin rumat oikeesti. Tyhmä mummo kaatoi ton ite ja säikähti vai? Pelaa Minecraft Horror. Chatti, oisko Minecraft Horror hyvä? Tää kallu kämppää mua! Tää mummo kämpsää mua hautaan vai? Tää mummo on niin kringe. Tää Setti okei. Nyt me tehdään se. Nyt mummo menee joulusaunaan. Nyt mene mummo joulusaunaan. Nyt et löydä mua kaapista. Tulin minä kaapista ulos. Ja arva mikä oli lopputulos. Sano mulle mummo saunassa. Hirtän sut kohta kaulasta. Tulin minä kaapista ulos. Ja arva... Mummo, hei mummo, tule saunoon kanssa Jarpin. Mä heitän löyly, et kylmäksi jää. Hei mummo, tule saunoon edeks vartiks. Huomista sä et mummo enää nää. Bye bye! Kakkonen. Kun miksi joka ikinen kerta te sanotte väärin? Sanotte sitten tuon tahalteen väärin. Viimeis kun mä kysyin, kaikki sano kakkosta ja kakkonen räjähti. Nyt kaikki sano kakkosta ja kakkonen räjähti. Kun chatti sanotte sitten tahalteen väärin. Kun tossa ei legit oo hauskaa. Kun te tahalteen tapatte, mutta... No mut chatti, mähän vähän tarvinkin lisähaastetta, kun mä oon hyvä pelaamaan. Källätty, mummo. Ei toi oo todellista! Kun toi ei oo todellista oikeesti. Toi on niin trolli juttu oikeesti. Kun noin ei käy. Kun noin ei vaan voi käydä oikeesti. Kun toi on niin trollia. Kun miten... Chatti, kun miten mummolla on counterkälli mulle? Saadaan ase. Chatti, mä puhun alienia. Osaatteko puhua alienia? Chatti, voiks... Ehkä jos siellä olisi jotain namia. Voiko sitä lintua Mulle ei oo luotia.
Mulle ei ollut. Spideri, etkö sama kiinni, etkö sama kiinni, etkö sama kiinni, etkö sama kiinni. Okei, lähes nyt pois mun perästä. Chatti, enää Jane Cutterit me päästään täällä. Kartsop-simulaattori. Chatti, onko se hyvä? Ai mitä tää tekee? Miks toi mummo on tos vieläkin? Mä vittu... Anteeksi. Mä en mene ikin tolle kellariin. Mä en mene enää ikin tonne kellariin. Tai en tiedä, on kyllä pesari. Mut Seti, mä oon nähnyt videon TikTokissa, että pesari voi vaan, jos joku lyö sua pesarille, niin sä vaan nappaat se ilmasta ennen kuin se osuu suhun. Ja kun se on tulossa, sä ootat näin. Otat näin sen tohon ja repäse pois. Sit sulla on pesari. boom. Ja mun mummo on bugannut. Irti siitä nyt. Nice. Hyvä mummo, bugaa vaan. Ja mä en pääse täältä vielä aikoihin pois, koska mun pitää työntää toi laatikko tosta edestä pois ja siitä kuuluu kolahdus. Nyt kuuli. Lunta tulvillaan on raikas talvisää. Ei mummo meekaan nyt tänään kylmään jää. Okei, meidän pitäisi niinku jotenkin... Meidän pitäisi jotenkin päästä jälkeen kaikki pois täältä. Ja tää liha on bugannut. Me ei päästä Zeti pois. Toi liha on bugannut. Siis mä oon niin epäonnekas. Toi liha on bugannut, chatti. I show the meat on jumistos. Toi chatti, mun meat on jumistos. Oh my days, chatti, mun meat on jumistos. Miten mä saan chatti ton pois? Hei veli, nyt on ollut vähän huono keli. Mulla on aina kylillä messis mun chefi. Jos vittuilet mä laitan suhun reiki. Hei veli, mulla on aina messissä mun chefi. Opsit ajaa joskus yli. Siis kuin rasittava tää trappi on. Piarasin. Ei juman kautta. Miksi piti piarasta? Please mummo, me takas tonne. Kopautas. Hei mummo, haluatko sä haulin päähän? Sä oot niin vanha, et sun pitäis ehkä kuolla. Hei mummo, tosta ota hauli päähän. Sä ansaitset, ku oot niin paskaa äijää. Leva on gay, hän leikkii. Chatti, mikä on edes homohippa? Chatti, mikä on homohippa? Myöntäkää mulle. Mikä homohippa on? Onko se niinku normi hippa, mut siinä vaan homoillaan? Niinku what? What is even homohippa? Chatti, mä hämää. Miten toi oli noin löysäkullishotti? Hyi hemmettiläinen meinas käydä huonosti. Oliko pikku löysäkullishotti? Siis papan munasotti. Mitä vitjaa toi Aleksi Nummela donated 1 euro through super chat. Nummelakin eurosta. Siis chat...
Mitä toi mummo kämppäs mua? Se oli valmiina, että mä tuun tosta, että se... Siis vitja tää mummo. Miten tää oli muka valmiina? Herra isä. Tää oli valmiina mun paluuseen, vaan kellaris piilos. Lähen nyt! Tää tietää, että mä oon täällä. Miten tää tietää? Mikä tää trappikin on? Okei, mummo, mitä helee? Mikä tää trappi on? Tää koodaa tää saakeli mummo. Mikä tää trappi on? Hei, työntää vaan lähemmäs sitä koko ajan. No niin. Siis onko pikku cheattaustrappi? Noniin mummo, lähde meneen nyt oikeesti. Siis kun tää mummo... Okei, nyt tämä video loppuu, niin part 2 tulee, jos tykkäät tästä videosta. Se on ihan teidän vastuulla se, että tuleeko seuraava.